Ja lyhyenä tämäkin annetaan. Keskitys lähtee ja siellä on Päineen välissä sitten Lassi Nurmos, mutta Nurmoksen päästä pallo hieman yli maalin. Erittäin hyvin rakennettu lyhyt kulmapotku ja Nurmoksen pusku tästä nähdään. Matala pallo tulee ja Agiri. Takatolpalta löytyy Mäkelä. Mäkelä on vapaa, niin se pallo pitää maalille ja upea torjunta sieltä Tuomas Pöyhäseltä. Mutta oli kyllä upeasti rakennettu tilannekin. Siinä ei pääse Huttunen maalintekoa. Tästä nähdään, kuin yllättäen sieltä aukeaa. Tästä nähdään hyvä keskityspallo. Siellä ei ole Mäkelä paitsiossa. Yhdellä kosketuksella maali edustalle. Ja Huttunen. Tuo tunnusteluvaihe on ehkä nyt virallisesti sitten ohi. Ja nyt lähdetään sitten tosissaan pelailemaan. Hieno pystysyöttö. 4-4 vastaan tulee nyt KTP. Laaksonen. Laaksonen kova pallo maalille. Eikä ole kaukana maali tässäkään tilanteessa. Sinne liukuu David Ramadingaye. Lähtee jälleen KTP rakentamaan Mäkijärven syöttö Laaksoselle. Ei löydä perille. Ja nyt tosi paikka lähtee Sikola vastaiskuun. Ja jälleen sinne puolustuksen väliin pannaan pallo Pihlaja. Mikä on Pihlaja ratkaisu? Takaa löytyy. Ja hyvä veto lähteekin Gunesilta, mutta aivan ei tolppien väliin tuo lähde, mutta tässä on sitä siikoita parhaimmillaan. Nopea riisto, nopea vastaisku ja tästä nähdään hyvä syöttö sinne Pihlajalle. Tästä Pihlaja ei pääse kuitenkaan itse laukomaan. Sen verran menee pieneen kulmaan, mutta vierestä löytyy Oliver Gunes ja hänen veto. No siinä nyt ei kuitenkaan onnistuttu. Sieltä löytyy aivan vapaana Mäkijärviä, mutta sitten tulee pallon riisto. Siinä on paikka Esikolla, sieltä lähtee veto ja tolppaan osuu. Vai osuuko? Kulmalipulle kuitenkin mennään ja aivan yllättäen aukeaa tuo tilanne Valentin Kaskille ja katsotaan mistä se nyt sitten lähtee. Matalana maalille, missä on pallo? Se on torjunta. Upeasti pelattu matala kulma. Kaukaa tulee sitten Paavola katkaisemaan tuon pallon. Laaksonen kuitenkin jatkopallon pääsee, nyt lähtee sitten keskeltä Oliver Kuhnes painamaan. Ja nyt on 2-0 vastaan, ja se kyllä paikkaa, minne pallo menee, se menee maaliin. Ja siinä nähdään ottelun avausosuma, se tulee nopean vastaiskun jälkeen. Ja hyvä ottelu on pelannut Oskar Pihlaja, pääsee upottamaan pallon ensimmäistä kertaa maaliin. Kotijoukkue SJK Akatemia siirtyy ottelussa johtoon 1-0, ja sieltä keskeltä tulee jälleen hyvä pystypallo. Ja sieltä 2 pelaajalla pääsee SJK KTP-puolustuksen taakse, ja Pihlaja ei jätä tätä paikkaa hyväksi käyttämättä. Laaksosta tavoitellaan keskustahta, se kuitenkin jää kotijoukkueelle. Ja me lähtee sitten Asikojalle vasta iskuun, niin sieltä keskeltä painaa läpi upeasti Gunes. Ja syöttöpaikka tulee ja myöskin veto lähtee. Ja loistava veto on Obiohalta, mutta hyvä on myöskin venytys Lepalalle tuohon tilanteeseen. Ja Gunes leikkaa keskustaan. Hyvä syöttö. Siinä olisi paikka Obiohalla vetää. Mitä tekee Obiho? On kyllä pienessä tilassa, mutta pitää pallon kyllä hyvin hallussaan edelleen. Pihlaja ei hänkään lähde laukumaan. Siellä ei ole kyllä vetopaikkoja tällä hetkellä sitten SJK:lla ollenkaan. Kyllä KTV-puolustus pelaa tuossa tilanteessa kyllä erittäin maallikkaasti tämän tilanteessa. Tulee boksiin keskitys ja hyvä paikka puskea Kaskilla, mutta hän puskee metrikaupalla yli maalin. Numerot eivät välttämättä ihan tänne niin hyvin näy, mutta jatkamme kuitenkin peliä. Se on SJK:n vapari. Siellä on nyt 2 pelaajaa pallon takana. Pallo voi lähteä sitten oikeastaan maalia kohti tai kääntyä ulospäin. Katsotaan kumpi on ratkaisu, joka sisäänpäällä kääntävänsä lähtee, mutta lähtee aivan liian matalalle. Se on suoraan siinä ensimmäisen kotkalaispelaajan päässä, mutta pallo jää edelleenkin sitten SJK:lle. Finnes, hänen pitää nyt vähän tuossa tilanteessa varoa, kun menee sinne Pihlajaan vastaan. Finnes sai tuosta äsken jo varoituksen. Pihlaja lähtee haastamaan hyvin kahden pelaajan ohi, tulee se päätyviivalle ja pistää palloa ja siinä suoraan sitten maalivälikäänsi ja upea jatkoveto lähtee. Mutta on myöskin loistava torjunta, mutta tilanne on sitten kuitenkin loppujen lopuksi paitsio Isille. Sitten puolustuksen mennään ja pitkä pallo kulmalipu tuntumaan, hyvin ottaa pallon siellä alas Paavola. Paavola kääntyy yleen, mutta ei pääse pelaamaan sitten kunnolla eteenpäin. Stenius apuna. Stenius boksissa. Stenius mitä tekee? Lähtee laukumaan, niin siellä on. Onko tilanne paitsio? Ei ole paitsio. Pallo on maalissa. Stenius yrittää ehkä laukoa, mutta onko tuo sitten syöttö? Sovitaan, että se on syöttö. Siellä on oma pelaaja
maalilla vapaana ja sitten katsotaan kuka sen pallon lopulta sen maaliin pistää, mutta niinpä vaan näyttää, että Stenius sitä lähtee yrittämään ehkä laukausta. Tästä nähdään. Hyvä syöttö Ramadigailta sinne boksin sisään. Sieltä lähtee, onko se laukaus vai syöttö? Hällä väliä, pallo on kuitenkin maalissa, taitaa olla juuri Aapo Hyppönen, kuka pallon sitten ohjaa maaliin. Näin nopeasti Hyppönen sitten ensimmäinen paikalla ja tilanteessa äsikotaan, mutta näin ilmeisesti kuitenkin lupa annetaan ja katsotaan mikä on sitten ratkaisu. Sieltä lähtee vapari ja upea torjunta Pöyhäseltä. Todella hieno torjunta. Mutta ei ole kyllä yhtään huono myöskään tuo mäkeläinen vapari. Pöyhänen pitää sen joukkueensa mukana pelissä. Pallo kuitenkin edelleen KTP:llä. Pallo siellä jälkeen boksissa. Siinä on taustalla odottamassa Stenius sekä Hyppönen. Sitten lähtee kutia, pallo vielä vähän muuttaa suuntaa. Hyvin lähtee siitä rohkeasti. Hogunbar, näin on sitten rajahyttö myöskin annettu maalintekijä. Hyppönen ei kuitenkaan saa palloa toimitettua laadukkaasti omilleen. Tästä on sitten valtaisku paikkaa. Nyt on kahdella yhtä vastaan SJK:lla. Sieltä painaa jälleen Pihla ja siellä olisi myöskin Obio Haapuna. Pihla ja lähtee laukomaan, mutta laukoo päin ensimmäistä pelaajaa. Siinä vähän pallo karkaa. Obioha onnistuu pelaamaan sitten omilleen pallon ja Pihlaja tavoitellaan boksista. Pihlaja siellä vähän puolustuksen taustaa. Pihlaja saa pallon uudelleen. Pihlaja pääsee laukomaan. Hyvä veto, mutta hyvä torjunta myöskin Anton Lepolalta. Ei pääse toista maalia tekemään tähän otteluun. Missä on pallo? Se osuu ylärimaan. Ja uusi paikka tulee ja valitikas laukoo. Ja jälleen siellä on sitten tällä kertaa sitten KTP:n puolustus pelastamaan tämän tilanteen. Siinä on kyllä aikamoista pulavaloota nyt tuolla SJK:n hyökkäyspäässä. Kaksi loistavaa maalipaikkaa. Tästä nähdään. Ensin pallo tulee. Pallo pomppaa korkeuksi, osuu ylärimaan ja tulee pelattavaksi tästä valitikas laukkoon, mutta siellä on puolustus välissä. 90 minuuttia on täynnä, lisäaikaa tulee. Siellä on paikalla ensimmäisenä puskemassa Nuole Ehtonen, kuka jälleen nousi topparin tontilta ja jälleen uusi pallo sinne boksiin, mutta ei saa kyllä SJK tällä hetkellä kunnon puskupalloja tuonne maalia kohti. Sitten meinaa tulla vähän kiire Rintamäelle. Rintamäki joutuu pistämään pallon rajasta yli. Ja korkea prässi tulee nyt tällä hetkellä, kun se SJK:lla vain kolme pelaajaa alhaalla pyörittämässä peliä. Ja myöskin puolittaisena onnistutaan. Siinä pääsee sen verran Lehtiranta väliin, että rajaheitoksi tämä menee. Ja tähän myös sitten ottelu päättyy. Ei tullut ihan täyttä 97 minuuttia, vaan 96,5 pelattiin. Ja näin sitten mennään pistejakoon tässä ottelussa. KTP hakee yhden pisteen Seinäjoelta SJK Akatemiaa vastaan. Ottelu päättyy tasalukemiin 1-1.